No, nyt ois RPD Silencer Gameplay. Katsotaan tuleeko edes Predatori. Mulla on Killstreakit Predator, Harrier ja toi Pavelov. Et katsotaan tuleeko mitään. No sit yhtään varma. Anteeksi huono kuvalaatu. Tätä ei kannata oikeesti katsoa, ihan nyt etukäteen sanon. Jos ette halua huonoa kuvalaatusta kommentarua, jossa on aivan nuubi pelaaja ja huono selostaja. Joo. Niin, että laittakaapa nyt se YouTube saman tien sieltä punaisesta raksista kiinni. Ja menkää vaikka Facebookiin. Ja sieltähän se tuli se saatana Predator vissille. No. Sit sillä yksi tappu. Ai saatana, Hitmarkki tuli. Sieltä Harrier. Sieltä tuli Harrieri. Joo. Ja siinähän ne meidän killstreakit olikin. Ei ollut, kun vielä Pavelov. Vielä Pavelovi vissiin. Joo. Älkää todellakaan katsoko tätä, koska just kun on hyvä killstreakki, niin tulee just tää host migration, että Miten sun statsit on nollat? joo, tää on niin huono tää netti, että Error. anteeksi, error, se olisi morjes.